Tämäkä. Eli niin. Aiomme suorittaa Kaneli haasteen. Koska me ollaan nyt näitä haasteita muutenkin täällä toteutettu, niin totta kai minunkin piti sitten laittaa oma lusikkani siihen syvään soppaan ja tehdä jokin haaste. Eli Kaneli haaste, YouTube-hitti, joskus mitä 2001 varmaan saanut alkunsa, joskus siis aikoja sitten, että on tehty ihan saatanasti. Ja siis homman nimi on se, että yksi ruokalusikallinen kanelia pitäisi saada tuolta kurkusta alas 60 sekunnissa. Ja erittäin haastavaksi homman tekee siis se, että kaneli kuivattaa suuta aivan äärimmäisen paljon, joten tämä nieleminen on todella vaikeaa ja tuskallista. Ja sitten kun eilen tein hieman taustatyötä, niin tämähän on ihan hengenvaarallinen tämä temppu, että jos kanelia voi mennä keuhkoihin, niin siinä sitten voi olla edessä sairaalareissu, että joku opiskelijapoika aikoinaan oli viettänyt 4 päivää sairaalassa syötyään kanelia, tai tehtyä siis kanelihaasteen, ja oli saanut siitä vähän sitten henkeä liikaa, ja tuli infektiot, että tässähän on myös se, että aina kun jengi tekee tämän kanelihaasteen, niin ne saa ihan älyttömiä kohtauksia, ja näin. Mä en nyt voi uskoa, että se on ihan niin kamalaa, mutta katsotaan, miten ämmän käy. Olla maitoa, koska olemme maitokansaa, niin maitohan auttaa kaikkeen. Sen lisäksi minulla on vettä. Mun suu on jo valmiiksi ja sika kuiva. Mitä sulla ei ole, niin on ensiapuryhmä. Niin, mulla ei ole ensiapuryhmä. Onko meillä autoa? Pitää lähteä sairaalaan. Ei. Mut tässä on toi kaneli. Voit laittaa. Turhaa viivitellä. Voi vittu. Kaikkea sitä niinku pitääkin suostua. Otetaan sieltä nyt ihan kunnon niin sitten lusikallinen, että et sä niinku rupee huijailemaan. Toivottavasti ei tuule kamalasti, ettei täällä... Oi herran jumala. Ja joo, toi lasketaan. Toi on iso lusikka kuitenkin kaikille. Riittääkö tää? Joo, toi on varmaan ihan hyvä. Se on kuitenkin ihan reippaasti sitä. Laita mä tänne sitten vaan suuhun. No niin. No ei sä sanot kaikille miehille, mutta... Haha. Vittu, mä en pysty tää. Mulla on suu, niin mun on pakko ottaa tätä maitoa, kun mulla on jotenkin niin kuiva suu. Hyvä pointti, tai siis hyvä juttu tässä on sentään se, että mä satun pitämään kanelista tosi paljon. Se ei kyllä varmaan auta nyt tänään. Keuhkot tyhjissä. Vaikeeta. Noni. Woo! Siis ihan oikeesti. Ei tässä muuten mitään, mutta kun menin vittu saman tien niinku henkeen. Oi vittu. Noni, kaneli haaste tehty. Ei suoritettu. Ei se nyt varmaan niin kamalaa olisi ollut, mutta kun saatana, se tuntuu, että se menee niinku saman tien, joka vaan laskeutuu tonne kurkkuun. Ilman hengittämättäkin. Mä yritin olla hengittämättä, mutta varmaan jotain sit tapahtuu. En mä tiedä. Ihan vitu hirveätä. Hitto! Mua ärsyttää, että tää menee näin huonosti. Mä oon pettynyt itseäni. Haluatko kokeilla uudelleen? En vitus. Mitäs Monti? Kokeileks sä? Otetaan viikon päästä uusiksi. Viikon päästä uusiksi? Mä treenaan vähän. Okei. Okay. Tää oli lupaus. Tää oli lupaus. Viikon päästä uusiksi. Mutta kaneli haaste. Vaikeampaa kuin miltä näyttää. Kokeilkaa. Ja laittakaa videoita meille. Laittakaa videoita meille. Jos joku se pystyy tekemään, niin propsit sille. Mä vähän oon nyt. En ole tyytyväinen tähän suoritukseen ja persestaali, mutta kun palkka sattuu niin vitusti. Mutta ainakin yritin.